Kaikkea muuta kuin märkää oli Juho Mäkelän ruuti Veikkausliigan avauskierroksilla. Se niin sanottu apina ei ole selkään kerennyt. Ensimmäisistä 4 ottelusta Mäkelä metsästi käsittämättömän tuntuiset 8 maalia. No kyllä nämä maalintekojutut on monesti henkimoimen juttuja myös, että itseluottamusta uhkuva hyökkäjä laittaa sen pallon useammin pussiin kuin semmoinen, jolla vähän puristaa tuolla takaraivossa, eli tärkeä juttu. Minkälaisia ominaisuuksia sinun mielestäsi hyvä maalintekijä tarvitsee? Pitää olla hyvä vaisto ja haistaa ne paikat, että miten se pallo saattaa pompata ja sitten tietysti nähdä ne syötöt ja olla hereillä jatkuvasti, että kun kaverit on jalka vapaana, niin liikkuu oikeaan paikkaan. Oikeaan aikaan oikeassa paikassa on Mäksä tottunut olemaan. On Paulun kasvatti tekaissut myös sen, mistä moni suomalainen voi vain unelmoida. Maalin FC Barcelonan verkkoon. No, maalin tekeminen on futiksen suola ja sokeri, eli en mä tiedä mitään mukavempaa kuin maalin teko. Oli aikaisemmin puolustaja ihan nuorena ja sitten katselin, kun jätkät lato maaleja toiseen päähän ja mä ajattelin, että ei hitto, että mäkin haluan tätä tehdä. Ja en ole katsonut päätöstä, että hyökkäjänä on ja maalin teko on ylivoimaisesti paras tässä hommassa. 26-vuotias röyhkeä kärkipelaaja on ensimmäisen yrityksensä ulkomailla tehnyt. Tehokas viimeistely on huomattu toki myös Suomen ulkopuolella. Jalkapallolla keski-ikä lähestyy tässä, mutta en missään nimessä tunne olevani liian vanha uuteen kierrokseen, eli tuolla ulkomailla. Ja tavoitteet on ehdottomasti tämän kauden jälkeen lähteä uudestaan ulkomailla ja se on tavoite. Nyt keskitytään HJK:hon, mahdollisimman hyvä kausi täällä. Ja voitetaan mestaruus ja meillä on hienot Eurocup-pelit edessä ja meillä on mielenkiintoinen kausi edessä. Mietitään sen jälkeen näitä asioita, kun joukkue menestyy, niin yksilöt tulee esiin ja sitä kautta tulee uusia mahdollisuuksia. Viime kaudella maalitykin lisänimi irtosi 16 osumalla. Puolet tuosta oli Mäkelällä kasassa jo siis 4 kierroksen jälkeen. Alkaako maalikuninkaan osumien summa tänä vuonna numerolla 2?